kuvataiteilija Stiina Saharikosta työnsä ääressä. Ja ihan ensimmäisenä nyt sitten haluaisimme tietenkin tietää, että miltä nyt tuntuu. Siis tosi mahtava fiilis. Todella helpottunut olo. Näyttely on kasattu, avajaiset pidetty ja väki alkaa lähentymään. Todella hermopaine laskee. Avajaiskuume on ohitse. Nämä sinun työsi ovat kyllä sellaisia, jotka todella herättävät tunteita. Että tässä näkyy, että on hyvin vapautuneesti näin pensseliä käyttäen. Olet ilmaissut monia tunteita. Haluatko kertoa jotenkin niin kuin jostakin työstä erityisesti, joka on sulle erityisen läheinen? Tai? Maantieteellisestihän läheisin tällä hetkellä on tämä teos tässä. Seuraavaksi läheisin on tämä ja sitten kolmanneksi läheisin on tämä. Okei, selvä. Eli tämä on erityisen läheinen. Nyt se on jopa vielä läheisempi. Joo. Tässä aikaisemmin, kun tälleen vapaamuotoisesti jutusteltiin, niin puhuit jotakin tällaisesta omakuvatyyppisestä maalauksen aihe oli jotenkin omakuvatyyppinen, niin haluatko tästä sitten vielä jotenkin kertoa? Kenties sillä tavalla, että on tällaisia tuntemuksia, mitkä ovat toivottavasti jaettavissa useammallekin ihmiselle kuin itselläni, mutta tavallaan omasta tuntemuksestani lähtöisin ovat jokaiset maalaukset ja tavallaan saman sanat voidaan deletoida leikepöydällä pois versiosta. Niin, se hieman konkreettisemmaksi tuoden tunne-elämyksiä, niin sitä kautta on ihmishahmo mukana kuvissa. Joo, kyllä. Ja miten tästä eteenpäin on nyt sitten viimeinen kysymys, että minkälaisia suunnitelmia sinulla on tästä taiteilijana jatkaa eteenpäin? No periaatteessa tästä